Verkkosti. Joo. No, se on kortti. Mikäköhän kortti tää nyt sitten on? En mä mainospostia kyllä lue. Onnea, pusuja ja halauksia. Ja siinä nyt Helsingistä päin on tullut tämmönen näin kortti ja tuolla, no tuossa lukee sitten hyvää syntymäpäivää Rokos 24.4. rakkaudella Kirsi. Kiitos kulta kortista. Tää on todella hieno. Ja kiitos tuosta pääsiäiskortista. Ei kun pääsiäiskortista, kun joulukortista aika menee niin nopeasti. Et semmoista. Ei tässä muuta. Moikka.